Vad är värre än att komma 5 minuter för sent på en svenska lektion? Ingenting. No niin, nyt kun jää on murrettu, niin hyvää iltaa kaikille vielä 06 B:nkin puolesta. Tää 06 B:n puurojuhla numero on ollut suunnitelmissa jo viime vuodesta asti. Viime vuoden puurojuhla kun vähän meni käsille, niin sanotusti, eikä siitä tykännyt oikein kukaan. Joten päätettiin heti seuraavana päivänä, että tehdään paljon parempi. Työtä tehtiin koko kulunut vuosi. Käsikirjoitus saatiin valmiiksi. Harjoittelua tapahtui kiivaasti. Erittäin salaisessa harjoittelupaikassa. Lopulta, kun ohjelmanumero oli 5 vaille valmis, toissa päivänä totesimme sen olevan täyttä skeveliä, joka ei kelpaisi edes Kansallisteatteriin. Niinpä päätimme keksiä vieläkin parempaa ohjelmaa tälle illalle. Joten tänään 06 B tarjoaa teille sensaation, ilmiömäisen näytöksen. Tällaista ette ole koskaan nähneet, ettekä tule enää koskaan näkemään. Tämä jää teille mieliin koko loppuelämänne ajaksi. Saako rahat takaisin? Tämä on todellinen sensaatio. 10 vuosien päästä tulette sanomaan lapsillenne ja lasten lapsillenne, että te olitte mukana näkemässä vuoden 2007 puurojuhlassa katsomassa, kun 06 B esitti teille, miten maali kuivuu! Ei, se on vähän kuivunut tuolta jo. Tää on hyvä. Ei oo. Miten sä voit tykätä? Tää on loistava. Parempi kuin viime vuonna.